Azon skötti Amerikassa, mikä tuu 12. Ne, kattaa nukkaan se kesef. Ei. Amerikassa on pitänyt 12 Helsingissä. Mä oon Otiksen hissi vuodelta 1981 ja sarjanumero on... missä se lukee? Tossa. 38 Neo 465. 485. Flippers, 325 clippers. Neljä henkilöä tai 325 henkilöä. Teit paikkiva inspektor, menen tempaa Espoon hissi. Kuusi kerrosta ja aika pieni hissi, että just neljä mahtuu. Niin. Pizza. Yeah, these elevators are rare in Finland, but this building has seven similar elevators, but they are behind locked doors. So, yeah, probably we can film other staircases. Mitä pojat meni ylös ja alas? Ja kuvataan hissiä. Anteeksi? Kuvataan hissiä. Okei. That's...